se tekee sen, niin teetkö niin, että jatkatkin niillä lyhyillä askeleilla sitä laukkaa, etkä saasta sitä käyntiin, ennen kuin se ottaa ne takajalat mukaan. Vieläkin tuli ravi. Nopeuta taas. Mietin myös sitä pysähdystä, Milja, mitä äsken tehtiin. Millaisella puolipidätteellä sä tulit siihen? Joo, se vähän takaa tulee jäljessä, mutta... Mä en nähnyt, että oliko se hyvä siirtyminen. No niin, te kerran vielä. Auta sillä raipalla.